Ensimmäinen. Lähtitkö johon minuutin väliin? Mennään näyttää pötkössä päästä. Saakin kakkelet. Oho! Tuohon tarvitsee assenkatoluvan. Ei, tää oli mulla perkele paskassa, me ei edes tiedetään. Tässä pitää laittaa reppuun, niin ei kyllä reisivaltimo auki helppo. Onneksi me just kävin ensiapukurssi, me ei voin tulla sitten leipomaan sut kiinni. Aika hyvinhän nää ymmärtää jo isolla vaihteella. Oho, oho. Sitähän Kouvolassa me lähdettiin 2 miehen voimilla. Joo, se oli hyvin kanssa. Niin, me ei vielä silloin Seppäs vain aikaan. Joo. Sulla oli joku velainen siinä lähdössä. Niin. Se oli meidän Miettisen poika. Tunnistin maskista jo kaukaa.
Minkä pyörä se Juho menet seuraavaksi? Ei vielä vittu. Pitäisikö se ottaa joku katupyörä? Ei me mennä mitään, kun ei niillä kerkiä ajaa. Katupyörin kanssa lähtee korttiin, niin se ei oo oikein. No se ei oo hyvä kyllä. Se ei oo hyvä. Samaa se on ihellään, nyt ei voi korttiin mennä, ettei ei niinku millään. Miten se on Volvolla lähtenyt homma menee? Siinähän se paperit taitaa ihan jumalattomasti. Ihan paljon. Ihan vituusti. Silleen se mekaaninen työhän on ihan helppoa siinä, mutta vittu kun on niinku kaikki... Eikö tietokoneen kanssa tehdä aika paljon? Tosi paljon. Ja varmaan minullakin on niinku päivittäin yläreunassa, niin mulla on 12 eri kohtaa, mitä niinku käytän. Oho, siellä ollaan kämpsällä. Se on se reikä siinä. Siinä on joku... Soliko suoralla jotta semmosia muita kaavettuja, mutta kannanmettäviä ei. Oi kun kuulit sen jälkeen kyllä kimmoille. Oliko se oli panssari? Sielläkin on. Sivuuttaa. Ai. Ei oo helpoin pätkä Kossilehtolle lähteä. Ei niinku ei. Ykkönen on niin pitkä, että... Ei oo tulla ensimmäinen vieläkään. Niin. Se oli jännä silloin kun ikää jo Hondalla. Siinä oli hyvä se laavu. Vähän laput silmille, että luulee, että se on aina Kyllä. Oi! Nyt on jääkäpeli. Nyt on vittu karkivehe. Ai jeez. Siinä on nästökykäällä paljon luistua. Ei luistu. Niin se on jännä, se on se yksi ura ja kaikki siinä. Joo. Se on kuin possujuna. Tää on tullut hyvin. Hyvin veto-ollut vielä tuli. Ja nyt on hyvä vauhti. Sais vaan pietty. Ei, karkoko. Ei, tulo hyvin. Tulo hyvin. Onks tuo beta? Joo. Muistatko Kouvolassa ei käyvät turvaamaan vihaa? Juu, muistan. Eilen tuli mieleen. On nimittäin ollut porukkaa nimittäin moottoripyörän äänenvaimentimien ympärillä. Mikä siinä nimittäin ei mennyt pitki, mutta... Anna lupa vaan! Vää! Vetoja!
siinä käynyt just joku sit katsomassa, mitä hittoa sieltä sitä äänenvoimelinta kuvaat, että hän käytti samalla se rossivehkeen, ei ollut mitään. Joo. Minulle tuli eilen tuo ihan samaa muista mieleen, mut siis niin nopeasti vaihdettu ikinä kyllä Vilma ja Vilma-vehkeen. Aha, nyt on, joku lähtö. Hop, hop, hop.